Sytytämme adventtikynttilän Kristuksen saapua valmiiksi. Adventti merkitsee saapumista. Valmistaudumme päiviin, jolloin kansat takovat miettänsä auroiksi ja keihänsä vesureiksi, jolloin yksikään kansa ei kohta miekkaa toista vastaan, eikä harjoittele sotataitoja. Vaeltakaamme Kristuksen valossa. Ensimmäisen adventin jälkeisen viikon salmi, salmista 25. Sinun puoleesi, Herra, minä käännyn, Jumalani, sinun apuusi minä luotan. Enhän luota turhaan, ethän anna viholliselle sitä riemua, että he voittavat. Ei kukaan, joka luottaa sinun jää vain apuasi, vain luopiot joutuvat häpeään. Herra, osoita minulle tiesi, opeta minua kulkemaan polkujasi. Ohjaa minut totuuteesi ja opeta minua sinä Jumalan auttajan, sinun minä luotan aina. Herra, sinä olet laupias, muista minua, osoita ikiaikaista hyvyyttäsi. Älä muista nuoruuteni syntejä, älä pahoja tekoja. Sinä, joka olet uskollinen ja hyvä, älä unohda minua. Hyvä ja oikea mielinen on Herra. Hän neuvoo syntisen tien. Hän hankkii sorretulle oikeuden. Hän opettaa köyhille tiensä. Herran tie on hyvä. Hän on uskollinen niille, jotka pitävät hänen liittonsa ja lakinsa. Tänä vuonna adventtiaika on meille hyvin erilainen kuin ehkäpä koskaan. Meitä ei saa juuri tulleiden säädösten ohjeiden mukaan kirkossa olla juuri tätä enempää yhdellä kertaa koolla ennen joulua. Niinpä olemme seurakunnassamme päättäneet, että adventtia ja Jumalan palvelukset eli sunnuntaista aina neljänteen adventtiin vietetään kulmana. Että vähän useampi pääsi adventtina Jumalan palvelukseen. Emme myöskään voi sillä tavoin laulaa
yhdessä tuttuja joululauluja ja sitten valmistautua jouluun. Joulun valmistautumisaikana adventti on saanut meillä, eikä vain meillä, vaan hyvin monessa maassa aivan uudenlaiseen ilmeen. Sellaisen, että yritämme pitäytyä fyysisesti kaukana toisista ihmisistä, jotta voisimme sitten joulua yhdessä, vähän suuremmankin joulua. Ehkä se sitten antaa meille mahdollisuuden myös sisäisesti valmistautua jouluun toisella tavoin kuin usein olemme tehneet. Voihan se antaa vähän enemmän aikaa niille kaikenlaisille joulunvalmisteluille, piparkakku taikinoineen, laatikoiden laittamiseen, kinkun paistamiseen, siivoamiseen. Mutta jospa tuosta pidättäytymisen ajasta löytäisimme aikaa myös Jumalan sanan lukemiseen, rukoilemiseen, Jumalan yhteyteen etsiytymiseen. Ja silloin, kun luemme Jumalan sanaa, kun rukouksessa käännymme hänen puoleensa, silloin Jumala tulee meidän luokse. Herra tulee luokse. Ja se on todella adventti, adventus domini, Herran tulee. Adventti ei ole vain valmistautumista jouluun, vapahtajan syntymän juhlintaan, vaan sen rukoilemista, että Herra tulisi meidän elämään, sydämeen, vaikuttaisi meissä. Ja ehkä hieman pääsi meidän kauttamme saapumaan tähän maailmaan, vaikuttamaan yhä enemmän tässä maailmassa. Salmissa todettiin, sinun minä luotan aina. Luottakaa aina Jumalaa. Hän tulee, hän on kanssa. Hän on aina lähellä näinäkin päivinä, jolloin niitä voi olla niin kovin lähellä.